niin, morjesta. Mennään nyt vaihteeksi kerrankin sitten treenaamaan. Tultiin mentorille tänne Turkuun. Ja tänään mä ajattelin, että tehdään toinen mun jalkatreeneistä. Eli mulla on toinen treeni, mikä painottuu enemmän reisille. Sitten on tää toinen treeni, missä vähän enemmän myöskin pakaraa mukana. Tulee pari triplasarjat. Tää on vähän semmoista nopeatempoisempaa. Tehdään vähän pienemmillä painoilla, vähän pidempiä toistoja. Mutta mennään katsomaan, millainen jumppa saadaan aikaiseksi. Sitten on alkulämmit otettu, tuossa tehtiin vähän liikkuvuutta. Sitten ruvetaan tekemään tähän aluksi pohjalle lähentäjät ja loitontajat superina. Saadaan vähän lämpö ja aktivaatio tuonne pakaraan. Lähdetään tekemään. Askelkyhkyi ponnistuksen polvennoston kanssa. Lantionnostot tällä hetkellä tolleen ihan selkämaassa. Olen tehnyt lantionnostoja sekä sit smithissä ja yläselkäpenkin päällä, mutta en tiedä johtuuko mun välityksistä pitkästä selästä. Mä oon itse huomannut, että mä saan parhaan supistuksen tänne pakaraan tossa, kun mä teen yläselkälattiassa ja jalat lattiassa. Tuntuu, että menee parhaiten silleen, eikä sitten vaan mene pelkästään tonne alaselänkin puolustus homma. Lähdetään tekemään lisää.
sitten tehdään perävää toinen triplasarja. Tehdään hiukan sumovetta kukilta. Sitten siihen tehdään kyykkyä, kapeita kyykkyä ja kuminauhan avustuksella. Sen jälkeen tehdään takareisivetoja tuossa mitissä. Ja kaksi kertaa kaikki nämä kolme putkeen. Thank you.
tämän viikon toinen alakropatreeni paltu läpi. Tuossa tehtiin loppuun vielä vähän viimeistelyä kuminauhalla, pakarapotkui tonne sivulle. Väkeä painoa mitään, niin polttelee komeasti ja tukijalka rupeaa uupumaan välittömästi. Mutta nyt on treeni tehty ja mä menen tuohon vielä vähän treenaamaan poseerauksia. Ne on aika mukava huteria tälleen jalkatreenin päälle. Hyvä treeni. Toisessa alakertaa tehty nyt kaksi kertaa tällä viikolla, niin joka viikko. Ja viime viikolla mulla olikin kevyt viikko, niin tuntuu, että taas tämä vauhtiin pääseminen niin ottaa hetken aikaansa. Tämä on semmoinen treeni oikeastaan, tämä mun toinen alakropan treeni, että saa aika hyvin aina puuskuttamaan ja piiputtaa noin triplasarjat. Mutta tykkään tehdä vähän toisen tyyppinen, kun toinen jalkatreeni onkin sitten semmoinen, että tehdään vähän lyhyempää sarjaa ja vähän isommin raudoilla. Ja tällaista tällä kertaa.